Tervehdys. Loppuu se kuulkaas pitkäkin kesä. Nimittäin eduskuntakin palaa jo tiistaina hommiin. Ja jos sitä ennen voi päästä itse kukin tutkimaan, mitä tuolla takana olevassa talossa tapahtuu, kun maanantaina eduskunnassa on peräti avoimien ovien päivät. Ja sähköisestihan se syksy lähtee käyntiin nyt, kun hallituskin pani vähän sähköä budjettiriihessä tulevaan eduskunnalle annettavaan budjettiesitykseen. On tietysti ihan ymmärrettävää, että varsinkin niitä, joiden sähkölasku uhkaa kohta taivaisiin, pyritään jollain tavoin tukemaan, mutta vähän jäi ihmetyttämään, että eikö sieltä nyt mitään säästökohteita siitä vaalivuoden budjetista tosiaankaan löytynyt, kun 8 miljardia otetaan lisävelkaa. Tosin sehän on ihan pikku summa, kun eihän sillä saa edes 60 hävittäjää, ja toisaalta summa on sattumoisin sama 8 miljardia, minkä Fortum keväällä kippasi Uniperiin. Sitä tässä väkisinkin tulee miettineeksi, että jos bensahinta laskee ja sähköhinta nousee, niin pitääkö hommata semmoinen polttomoottorikäyttöinen aggregaatti, jolla rupeaa kotitarpeiksi tekemään itselleen sähköä. Niin, että on tämä ihmeellinen maailma, jos tuommoinenkin ekoteko tässä, tai eko-ohjaus tässä vielä tosiaan nähdään. Venäläisten viisumien saantia rajoitetaan, ja niin tekee Suomikin, mutta myös EU-tasolla tehtiin päätöksiä, tai ollaan tekemässä. Käsi ylös vaan, ihmetyttikö ketään muuta se, että puolen vuoden sodan nyhjäyksen jälkeen, niin tässä sitten linjattiin, että EU-tasolla poistetaan venäläisiltä vuonna 2007 aloitettu helpotettu viisumien saantimenettely, että sanktiona siis ikään kuin tästä edes venäläisiä koskevat samat viisumisäännöt kuin ihan kaikkia muitakin, ei se nyt ihan vielä kovin kovalta pakotteelta tunnu. Neuvostoliiton viimeisestä johtajasta Mihail Gorbatšovista jätti aika. Itse muistan Gorbatšovin vuoden 1989 valtiovierailun Suomeen lähinnä siitä, että hän ei toisin kuin jotkut aiemmat neuvostojohtajat halunnut suurin surminkaan tulla Tampereelle tutustumaan Lenin museoon, vaan halusi väen vängällä ängetä johonkin Oulun teknologiakylään. Silloin Tampereella mietittiin, että olisi tullut tänne vaan, niin olisi näytetty Nokialla, miten kumisaappaita tehdään. Nokiasta sattumoisin tuli mieleen Nokia-areena ja pian alkava jääkiekkoliiga. Helsinkiläinen kaveri kysyi tuossa, että varmaan Jokerien kannattaja, että miksi ihmeessä Tampereelta pitää olla jääkiekon SM-liigassa 2 joukkuetta. Siinä oli aika helppo vastata, että tietysti sen takia, kun KV ei enää siellä pelaa. No, itse Euroopan tasollakin mestarien liigassa on tullut tästä tamperelaisten huikeasta menestyksestä pikkuinen ongelma. Nimittäin ensimmäistä kertaa Euroopan Champions Leaguean historiassa pohditaan nyt sitä ongelmaa, mikä tulee, jos 2 joukkuetta samasta kaupungista päätyy vaikkapa finaaliin saakka. Tosin Ilves nyt hävisi jo Friburgille, kun Tappara voitti Slovan Bratislavan, mutta näillä mennään, kuulkaas, kohti kiekkokautta.